Sen kautta maailma näyttää erilaiselta. Se asettaa arvot oikeisiin mittasuhteisiin. No, jos jonkun neuvon voisin antaa muille, niin mä sanoisin, että muista pitää huoli myös itsestäsi. Sitä toivoo tarjoavansa lapselle turvallisimman mahdollisen paikan tässä maailmassa. On huikeaa huomata joka päivä, kuinka toinen kehittyy ja oppii uusia asioita. Ja se, että saan olla vieressä sitä todistamassa, on uskomattoman arvokasta. Äitini antoi pojalle lahjaksi keinutuolin nukuttamista varten. Ja se toimii.